Aloittaessasi työskentelyn digiturvamallissa löydät etusivulta oman suunnitelmasi, joka koostuu eri teemoista. Teemat jäsentävät tietoturvatyön vastuualueisiin ja auttavat etenemään kokonaisuus kerrallaan. Aloitusvaiheessa arvioidaan ensimmäinen teema. Tämä arviointi tehdään vain kerran ja se muodostaa pohjan jatkotyölle. Ennen arvioinnin aloittamista valitse teemalle omistaja. Omistajaksi voidaan nimetä joko yksittäinen käyttäjä tai rooli. Kun teema vastuutetaan, omistajuus periytyy automaattisesti myös alemmille tasoille, kuten teeman alla oleviin tehtäviin. Näin vastuut pysyvät selkeänä ilman, että jokaista yksittäistä tehtävää tarvitsee nimetä erikseen. Tämän jälkeen siirrytään varsinaiseen arviointiprosessiin. Arvioinnin tarkoituksena on tarkastella organisaation nykyisiä toimintatapoja ja tunnistaa, mitä on jo tehty ja mitä vielä kehitetään. Aktivoi ne tehtävät, jotka on jo toteutettu muissa palveluissa tai joita ollaan parhaillaan toteuttamassa digiturvamallissa. AI-assistentti on voinut esivalita osan tehtävistä automaattisesti, mutta näitä valintoja voi aina muokata vastaamaan paremmin todellista tilannetta. Seuraavassa vaiheessa määritellään, kuinka laajasti kukin tehtävä on jo toteutettu. Tämä auttaa muodostamaan realistisen kuvan nykytilasta ja kehitystarpeista. Kun arviointi on viimeistelty, saadaan selkeä lähtötilanne teeman osalta. Tämän jälkeen voidaan siirtyä varsinaiseen kehittämistyöhön ja politiikkojen työstämiseen arvioinnin pohjalta.